Mä kyllä ihmettelin ja tosissaankin sitä, kun katselin yksi päivä. Tein tosiaankin tänne semmoisen kahvikuppivideon ihan vaan huumorilla, kun jossakin lehdessä oli juttu, että se oli ihan tosissaankin käynyt joskus jossakin päin Suomeen. Ja ajattelin, että no mä kuvaan tommosen vähän parodia siitä ja se oli melkein hitti. No kuitenkin, mä en oikein tiedä, miksi tällainen vaikuttaisi olevan tämmönen vanha nippo, niin jotenkin niin suosittuu katsottavaa. Eli siis kyseessä on 92 Nissan Micra, tää on mun veljen auto. Katsotaan lähteekö käyntiin, mä pelästyn jo, että alkaako akku tyhjenemään. Eli siis niinku Micra, tää on sellainen auto, millä mä oon opetellut ite aikanaan ajamaan ja syystä tai toisesta, niin tää on mökkiautona ollut aika hyvä, vaikka tässä on vähän kansiongelmaa ja tollasta. Tää tykkää välillä keittää ja muuta tommosta kaikkea hassu hauskaa ja kiersulkumittari ei muuten oo, mutta hyvin kiertää. En enää edes muista miten monta vuotta tää auto täällä on ollut, mut kyllä tää niinku pitkään on täällä ollut jo. Katsotaan, nää on oikeesti ihan jäässä nää. Kattokaa. No niin, nyt ne lähti liikkeelle. No, juu, annetaan se hetki lämmetä. Ja tässä on tää meidän toinen mökkiauto, Volkswagen Caddy, eli toisin sanoen katiska, mutta siellä on diisseli niin lopussa, että mä tulin tuolta mökkiä kohde ja tuntuu, että ihan kun se olisi jo vähän hörpänyt ilmaa, niin löin tuossa mäen päällä vaan koneen pois käynnistä ja rullailisin tähän, niin pitäisi heittää sinne parikymmentä litraa diisseliä tankkiin, niin läki uskaltaisi ajella, mutta mennään nyt tuolla Micralla, kun se sattuu olemaan ajokunnossa. Tänne jäi pyyhkeä nämä päälle, kauheat bileet käynnissä. Ja sitten täältä vaan kytkin on pohjassa, hetitään sieltä ykkösvaihde tänään, suoritetaan viikon lottoarvontaa, että mikä vaihe sieltä menee päälle, katsotaan, no niin, se lähtee siitä. Mittarissa 153 000 kilometriä, mutta tuo hanskalokerros ei ole oikein tallessa enää yhtään mitään dokumentteja vuosien varrelta, niin mä oon tässä vähän veljen kanssa pohdiskeltu, että voisiko olla niin, että joku olisi joskus ruuvannut Nissan Micran mittaria, mutta sen verran mitä me on täällä mökillä ajettu, niin on tultu kyllä siihen tulokseen, että ei hullukaan uskalla tällä autolla kyllä tuo liikenteessä ajaa, että täällä niinku yksityisellä suljetulla tielläkin tää on jo pelottava auto, niin jos tällä pitäisi jossain kyliläkiäisiä, niin huhhuh, mutta et niin. Mutta vanha auto todennäköisesti on ihan muista syistä vaan pikkuhiljaa dokumentit ja huoltokirjat hukkunut, mutta vähän olisi vaikea uskoa, että kukaan ikinä ajaisi Nissan Micralla niin paljon, että pitäisi alkaa mittaria ruuvailemaan, mutta ei sitä toki ikinä tiedä. Näkyvyys on vähän nafti täällä. Eli näissä mökkiautoissa on vähän tämmöistä ongelmaa, että ne alkaa pikkuhiljaa kerääntyä syksyn mittaan vähän kosteutta ja sitten se jäätyy tällä tavalla nyt kun on vähän pakkasta. Niin pitäisi olla niitä kosteuden kerääjimiä, mutta kun niissä on sekin ongelma, että kun ne tuppaa sitten yleensä jäätyy syksyllä tai ainakin viime vuosina on jäätynyt, kun mä oon vähän semmosia kokeillut. Et välillä pitäisi viedä auto vaan tonne tallin lämpöön sisälle ja antaa se olla siellä vuorokauden ja saman ladata vaikka akku tai jotain. Ja tankki täyteen bensaa taas, niin kyllä sillä mökillä sitten tulee ajeltua, mutta tässä Micrassa on ollut tosiaan vähän semmoista keittämisongelmaa, eli se vaihti joskus termostaatti, se auttoi vähän ongelmaa, mutta tässä on vieläkin sellainen, että jos ajelee semmoisen niin noin 10 minsaa ja kone on kunnolla lämmin, niin sitten se saattaa vähän pössäytellä konepellialta sieltä syylärin tienoilta, kun ilmeisesti kansivikaa vähän, niin se lopulta sitten keittää, mutta ei se kato tällaisessa mökkiautossa, niin ei ole niin justiin, se kulkee nätisti eteenpäin ja polttoainetta on tankissa juuri sen verran, että ehkä pääsee tämän kilometrin matkan tähän tallille. Tää on kuulkaa sitä elämää. Tällä autolla tuli harjoiteltua auton ajamista ensimmäistä kertaa jäällä joskus monta vuotta sitten. Ja nyt mulla onkin ollut itselleni autokortti jo monta vuotta. Ja sit oikeesti tää veljen Nissan Micra, mitä tulee jonkin verran dissattua ja meemeytyä ja tällaista, niin tästä se kuulkaas ajoura mulla lähti. Että jostain se lähtee liikkeelle ja toistaiseksi tää ainakin vielä kulkee, niin kyllä täällä rällätään täällä mökillä niin pitkään vaan, kun tää vaan kestää. Että toivotaan parasta ja pelätään pahinta, että ei tulisi mitään kovin ihmeellisiä vikoja tähän kiesiin, että ei jää sitten sen takia ajamatta ja välillä tää vähän pätkii ja tällaista, mutta se kuuluu asiaan, kun on vanha kiesi kyseessä, että kyllähän tää olisi makea pistää leimalle joksikin kesäautos, mutta kyllä tässä hommaa olisi, että varmaan kansiremontti pitäisi tehdä ja syyläri on niin tukossa ja kaikenlaista ja nyt katsotaan taas, että löytyykö sieltä pakkia, eli saataisiko se peruutettua tonne paikalleen, tästä se hoituu tällä tavalla. Näin, tää on kyllä hauska ajella tällä nipponilla täällä mökillä, kun tää on oikeesti niin pieni auto. Niin tää mahtuu melkein mihinkä vaan parkkiin ja kääntyy ympäri varmaan nyt suuntaisella mökkitielläkin tai jotakin. Eli tällainen on kuulkaas vuosimalli 92 Nissan Micra ja jos jotain harvinaisuuksia pitää tässä nostaa esille, niin tää on tosiaan tää viisovinen malli, eli tuossa on noin takaovet ja totta kai kontti sen lisäksi, eli yleensä nämä on vaan kaksiovisia, mutta tää on kyllä makea, kun kaverit pääsee suoraan kyytiin takapenkille, että huhhuh, mikä vehje ja täällä on nämä vieläkin vähän jesaripatentteja tuossa
Ja on kyllä sellainen auto, että en uskaltaisi tosiaankaan tieliikenteessä tällä ajaa, että tuntuu vähän semmoiselta heiveröiseltä kopilta, mutta täällä on ihan jonkin verran tilaa, takapenkit ja kaikki, ja no ei tässä airbageja ole, mutta noissa penkisuojauksissa niin väitetään, mutta se on kuulkaas tämmönen veljen Nissan Micra. Ehkä päästään tällä talvella vähän kiskoon jäälle käsijarruun, mutta katsotaan mitä käy. Mutta hei, muistakaa lyö kanavatilaukseen, palataan asiaan.